Morjesta vaan kaikille. Se on Miksu täällä. Pelaillaan Nebulousia. Ja kun Joonatsu Gamer halusi haastaa minut. Mitä ihmettä, miksi sulla on noin iso? Pakoon! Pakoon! Plää. Siinä mainos. No jaa, entä niitten haitella. Taas! No, yritetäänpäs vielä. Tuhoat skorresille. Ei haittaa. Kyllä me vielä onnistutaan. Kuvaa se ei löyä meitä uudestaan. Mitä plasmoja kannattaa kerätä? Niillä pystyy ostamaan enemmän skinejä. Recorded by Mobitsen. Ärsyttääkö sen tulee tommonen teksti? No. Nyt on hyvä kuvaa se löyvää meitä vaan täältä. Kaikki on niin kauan hyvin. Tässä ei lisää niitä sinisiä. Niistä voisi saada vähän enemmän massaa. Niin, mä mietin tästä mun kanavan tulevaisuudesta. Mä saatan ruveta ehkä tekemään Minecraftia tietokoneella. Kun löydän kuvaussysteemin. Pitäis koittaa ehtiä. Voin yhdistyttäis tuosta. Kohta 300 massa. Ja puhua. Hei! Nyt onnistun, please. Yes. Plee. Miksi? Joku mainoskin tuli tuolla. Ja taas alusta. Jee, tuolla oli niin. Kohta pääsen levyyn. Apua, taas se tulee. No, se oli kansa. Miksi se lähti poispa? Mä voisin katsoa tuon tuosta. Ja tuonkin. Paljon plasmaa. Että melkein kerkäsin. Mutta se alkoi yhdistymään liian nopeasti. Miksi yritykseni ovat tuhoon tuomittuja? Yritetään. Nyt jäät. Noin. Tuosta nuo plasmat. Meni huti. Sininen. Toinen. Missähän päin tuo Joonatsu on? No sitä ei tarvinnut kauan miettiä. Pakoon. Taas ansa. Itsen mainos. No voi. Vielä. No niin. Tosiaan skippasin vähän. Tuo mainos. Arvokas enemmän. No. Tuokin jäi tuolta päälle.
pitää ottaa sitten sopiva kohta niin pois. Mitä ihmettä? Sillä on vaan 9 korea. Mitä ihmettä? Se on 10. Jaa! Eikä. Se vähän niinku se rollas mun. Ja taas se jahtaa. Pakoon. Tänne se pysy tulee onneksi. Taas. Pitää mennä nopeasti. Nopeasti sinne. Noin. Tällä kertaa hänen trollinsa epäonnistuu. Noin. Siinähän se menee. Nyt se koittaa possauttaa mua. Ampuuti. No, nyt olisi hyvä lopetella tämä video. Se oli Miksu. Se on moro.